olisi ollut parempi. Minkä takia? Siinä se, ehkä se virhe siinä oli tämä pörssi yritysten veron pienosakkaiden kohdalla, että siinä oli jonkinlainen ajatusvirhe, että meillä tuli niin kuin 100% vero pörssi osingoille ja se yllätti meitä aika tavallaan. Mutta siis pienosakkaiden. Joo, siinä oli ajatusvirhe. Mutta siltä osin se vanha esitys oli parempi, että se poisti tämän yritysten kasvukynnyksen, joka oli tässä 60 000 tasolla, nyt se nousi 150 000. Ja se, jota tämä uudistus auttaa, on ilman muuta tässä välissä olevat monet yritykset. Heille tulee insentiivi, kannuste kasvattaa yritystoimintaa, nettovarallisuutta vajaa se 2 miljoonaan euroon asti. Et siihen asti tämä on nyt kannustavampi kuin voisi sanoa yrityksen ulkopuoliset sijoituskohteet. Mutta sitten se kasvu jää siihen tietylle rajalle, se on olemassa. Se on se harmi tässä, jota ei nyt ei saatu pois. Mutta Matti Vanhanen, kerro konkreettisesti se, että miten se auttaa yritystä kasvattamaan liikevaihtoaan ja työllistämään, jos sillä on muhkeat mahdollisuudet nostaa itselleen firmasta ulos rahaa, eli maksaa itselleen paljon osinkoja. Miten se työllistää? Ensinnäkin tämä muhkea mahdollisuus on liittyy siihen, että jos firmassa on nettovarallisuutta, eli omistajan rahaa, niin siitä voi vuodessa tällä osittaisella verolla nostaa korkeintaan 8% tuotosta. Eli sieltä, jos sieltä nostaa 100% kaiken, niin siitä se kokonaisvero on noin pitkälti yli 40%. Eli tässä on annettu hieman väärä kuva siitä, että sieltä voisi noin vaan nostaa mitä hyvänsä. No kyllä nämä erilaiset muhkeet ja muut käsityt aika paljon siihen liittyvät. Kyllä se aika tarkkaan rajattu, että millä ehdoilla 8% tuottoon asti voi tällä kevennettyä verolla. Miten se auttaa työllistämään? Firman työllistämään, että omistajat voivat nostaa itselleen? Tämä kasvukynnys on sitä, että tiettyyn rajaan asti on mahdollisuus saada tällä hieman kevyemmällä osinkoverolla osinkoa. Mutta sitten kun tietyn rajan ylitse menee, niin siitä ylittävältä osalta se vero nousee erittäin korkeaksi. Ja se nousee selvästi korkeammaksi kuin yleinen pääomatuloveroprosentti. Ja tämä on tärkeää, koska pitäisi oikeastaan eri sijoitusmuotoja verrata keskenään. Et silloin, jos yrityksen sijoittaminen tuottaa pääomatulo-osalta korkeamman verotuksen kuin että sijoittaa kiinteistöihin tai korkorahastoihin, niin se ohjaa suuressa mitassa pääomia, voi sanoa niin kuin kansantalouden kannalta passiivisempiin kohteisiin. Kyllä nyt Heikki-Nissarallalta aina muillekin puheenvuoroa. En saanut vastausta siihen, että miten se auttaa yritystä työllistämään. Tässä nyt toimittaja on täsmälleen oikeassa, miten ei mitenkään. Se seikka, että yhtiöstä siirretään pienen verokustannuksen varoja omistajalle, tietenkään työllistä yhtään mitään. Ja jos tämmöinen järjestelmä työllistäisi jotenkin hyvin, niin sehän on keksitty muuallakin. Saksassa maksetaan osingoista veroa 25%, Ruotsissa 30%, maksetaan osingoista veroa, ja siellä työllistetään vähintään yhtä hyvin kuin Suomessa, ja siellä yritykset kasvaa vähintään yhtä hyvin kuin Suomessa. Eli osinkoveron alentaminen ei työllistä mitään, mutta tämä yhteisöveron lasku, sillä on positiivisia vaikutuksia investointeihin ja sitä kautta työllistämiseen. Onko teillä kokoomuksessa reseptiä siihen, että miten yrittäjä pystyy paremmin työllistämään, jos hän pystyy huokeilla veroilla nostamaan itselleen osinkoja? Mitä te aikaisemmin esititte? Nythän tämä muuttui tässä. Tuli tämä 150 000 euron katto, mihin Matti Vanhanen viittasi. Hän ei ole tyytyväinen siihen 150 000 euron kattoon tai portaaseen. Mä ymmärrän tämän perheyrittäjän logiikan siinä, että tämä luo tietyn kasvukannusteen. Eli mitä kannustavampi järjestelmä on, niin sitä enemmän yritykset tietysti tavoittelee kasvua, työllisyyttä, investointeja. Miten se työllistää? Totta kai kasvu, jos yhtiö haluaa kasvaa, niin kyllä kasvu edellyttää työllisyyttä. Jos yrittäjä nostaa firmasta itselleen osinkoa, niin miten se työllistää? Miten se auttaa työllistää? Jos yrittäjä lähtee yrittämään mikä tahansa yritys, niin kyllähän tavoitteena on tuottaa taloudellista hyvää. Ja jos tämä taloudellinen hyvä on saavutettavissa sillä, että kasvaa, niin kyllähän tämä kannustaa kasvuun. Et totta kai se toimii näin. Mutta sen vuoksi tuossa aikaisemmin, kun puhuttiin siitä, Iskakangas viittasi siihen, että tämä 8% tuottoprosentti on
korkeampi kuin näissä aikaisemmissa malleissa, niin kyllä tämä nimenomaan tehtiin poliittisena ratkaisuna, jotta näihin pieniin yrityksiin kannattaisi sijoittaa jatkossakin oppääomia, jotta niissä kannattaisi tehdä töitä jatkossakin. Ja tällä pyritään juuri siihen, että sitten kasvua sitten näissä listaamattomissa haittaa. Kiitän vielä sen verran, sitten puheenvuoron muillekin. Niin heikentyykö tässä nyt nämä työllistämisen mahdollisuudet, kun ihan selkeästi pantiin nyt tämä 150 000 euron katto? Niin heikentyykö tässä nyt työllistämismahdollisuudet? No mä en usko, että ne merkittävästi sillä tulotasolla enää vaikuttaa. Että kyllä yrityksessä tehdään liiketoiminnalliset ratkaisut nimenomaan sen yrityksen kasvun kannalta ja se, että saako sitten 150 000 osinkoa vai 130 000, niin en usko, että sillä on näille yrittäjille kovinkaan suurta merkitystä. Mihin sinä uskon? No tuossa mä olen kyllä Katajan kanssa samaa mieltä, että mä en usko tähän kasvurajaan. Eli mä olen ainakaan törmännyt yrittäjä, joka olisi sanonut, että nyt kun mulla tulee toi 60 000 raja vastaan, niin mä lopetan tämän firmani kasvattamisen ja kehittämisen. Kyllä se edelleen sitä, jos se vaan vetää, niin sitä kasvatetaan. Ei se ole siitä kiinni, että onko se 60 000 verotus, miten me pääset ottaa sitten osinkona, tai siis kevyemmällä verotuksella. Mehän tuotiin jo aiemmin, ennen kuin hallitus oli tämän oman surkean versionsa korjatun version, niin mehän tuotiin jo oma esityksemme siihen, jossa oli kaksi eri porrasta, eli 60 000 ja 150 000. Siinä se ero, että se olisi alapäästä ollut hiukan lievempi, yläpäästä hiukan kireempi. Plus sen lisäksi mehän olisi otettu tämä, että pörssiyhtiössä 1000 euron verovapausuus. Niin, ruhtinaallisesti. Matti Vanhanen. Tärkeä aika monelle ihmiselle, joka on esimerkiksi työntekijäomistaja yrityksessä. Se on sitä kansankapitalismi. Kansankapitalan kummallisesti. Se on eduskunnassa ollut aika kauan. Jota aina verotusta puhutaan, että sanotaan, että silloin käyttäytymisvaihto. Sillä kannustetaan, sillä vaikuttaa eri suuntiin. Ja onko se kummasti niin, että juuri omistajien ei mukaan verotuksen taso vaihtoehto ja heidän käyttäytymisen. Varsinkin, että siellä on kaksi vaihtoehtoa. Toiseen sijoittamisella saa selvästi halvemman verotuksen ja toiseen tarkoituksen sijoittamisella. Kyllä uskon siihen, että verotuksen rakenteella ja sen tasolla on kiinnisten käyttäytymiseen vaikutuksia ja omistajat eivät tee tästä poikkeusta. He ovat kiinnisiä, he osaavat laskea. Itse asiassa menestyneet yrittäjät, heillä on aika hyvä lasku. Heillä on aika, mä sanon se keskimääräistä parempi laskupää, ja he osaavat rahan perään laskea, ja verotuksella vaikutetaan heidän käyttäytymiseen. Hyvä verojärjestelmä ei vaikuta käyttäytymiseen, se ei vaikuta yritysten käyttäytymiseen, eikä se vaikuta luonnollisten henkilöiden käyttäytymiseen. Hyvä verojärjestelmä on neutraali. Tämä neutraaleissa verojärjestelmässä tehdään ratkaisut puhtaasti liiketaloudellisiin ja taloudellisiin perustein. Ja ne ohjaavat myöskin kansantaloutta kasvua. Tässä oli professori kanssa samaa mieltä, mutta tämä ei ole neutraali järjestelmä. Meidän liitotavoitehan on ollut tämä neutraali järjestelmä, joka tekisi edes yhdenvertaiseksi yrityksen sijoittamisen verrattuna esimerkiksi suorin kiinteistösijoituksiin tai korkorahastoon. Kyllä tällä ratkaisulla haettiin nimenomaan käyttäytymisvaikutuksia ja sen vuoksi yhteisöveroa alennettiin, jotta yritykset kasvaisivat sillä rahalla, jota he voitollaan keräävät ja työllistävät. Juuri kukaan ei ole tässä moittinutkaan julkisessakaan keskustelussa, että yhteisön yritysveroa alennettiin siihen 20 prosenttiin. Tässä kansantalouden tilanteessa ei voida alentaa yhtä veromuotoa ilman että haettaisiin vastaavasti tuloja jostain muualta, mutta tänään tehtiin myös merkittävä ratkaisu siitä, että nämä pörssiosakkeiden osalta niin pelätty veron kiristys jää tekemättä ja tämä yhteisöjen osingonsaajan kokonaisverorasitus pysyy samana kuin aikaisemmin. Mutta painopiste muuttuu siis niin, että yhteisö maksaa vähemmän, osingonsaaja sitten enemmän. Niin, koska jos ajatellaan nyt piensijoittaja kansankapitalismista, mistä sinäkin puhuit, niin paljonko tällä hetkellä tällainen tavallinen palkansaaja, joka on myös osakesäästäjä ja omistaa pörssiyhtiöiden osakkeita, niin paljonko hän maksaa veroa saamistaan osakkeista tai osingoista? 44,5% maksaa nyt ja maksaa tämän ratkaisun jälkeen, kun otetaan huomioon tämä yhteisövero, jonka yhtiö siis maksaa siinä päässä ja sitten toisessa päässä, kun se raha tulee sinne osakkeenomistajan tilille. Että osakkeenomistajalle ei pitäisi olla väliä, että kummassa päässä se raha maksetaan, mutta nyt se painopiste siirtyy niin, että yhtiöllä on varaa ensin